sitä pisaa uskomattoman paljon hommaa tällaisessakin urakassa. Pitää tilata firmat paikalle, paperityöt, koneet, kalusto, tingata, fiksailla ja vedellä langoista. On se vaan sellainen palapeli, että kun urakka pysyy hyppysissä, niin pitää ihan itseään tapustaa olalle. Ja kun itse vastaa kaikesta, niin tietää, että hommassa just niin kuin haluaa. Tää nyt mitä työjohtaja tarvita. Urakkaa sotkemaan. Niinpä niin. Tyyli on vapaa. Mutta jos yrityksen kommunikaatioratkaisuissa satut kaipaamaan pääurakoitsijaa, sellaista, joka hallitsee kokonaisuudet, ota yhteyttä. Jutellaan. Ota lentävä lähtö jouluun. Torstaina, perjantaina, lauantaina ja sunnuntaina saat 30% alennuksen kaikista tuotteista. This is my world! My world! The Matrix Revolutions. Nyt Teknisiltä. Pelkama liesi, haudutustoiminnolla, vain 349. Elämää ja elektroniikkaa. Tekniset. Huippuunsa kehittynyt Range Roverin pikkuveli, uusi 2004 Freelander, on saapunut kaupunkiin. Hinta alkaen 35 200. Land Rover. Kesämökki ja luonnon rauha. Onko mitään mukavampaa? Paitsi jos mökistäsi nauttii kutsumaton vieras. Nokian infokamera välittää kuvan, äänen ja lämpötilan suoraan puhelimeesi, milloin haluat. Soneran kuvaviestillä kerrot enemmän. Toimintavalmiina päämiehestä. Muumikuu on taas kaupoissa. Osallistu muumikilpailuun myymälässä, netissä tai tekstiviestillä ja voita upea muumiristeily. Lisätietoja osoitteessa www.muumikuu.com. Wait. For the children. Ladies and gentlemen, Jorma Kääriäinen. Uusi soloalbumi kaupoissa kautta maan. Paloliiton pahoja. Fitch on hyvä. Let's end. Sub-TV ylpeänä esittää. Sub-leffat joka keskiviikko ja torstai kello 21. Keskiviikkona 19. marraskuuta Suomen TV ensi-illassa. X-Men. Welcome, professor. Where the hell are we? Sub-leffat keskiviikkoisin ja torstaisin kello 21. Tervetuloa eläviin kuviin.